Hei luottotohtori, mitäs tänään on tiedossa? Mä oon menossa näytteitä hakemaan. Ai, mitäs näytteitä? Perhosrysää tyhjentelen. Perhosrysää? Siis nythän on joulukuu. Kyllä siellä vielä lentää. Ai, no voidaanko me tulla mukaan kuvaamaan? Ei ku, oota tässä, niin mä näytän sitten. Okei. Okay. Tomi! Tomi! Hei, tuolla! Hei, Tomi, mihin sä meet?